Desimaaliluvussa on pilkku. Pilkun vasemmalla puolella on kokonaisosa. Kokonaisosaan kuuluvat ykköset, kymmenet, sadat ja tuhannet. Pilkun oikealla puolella on desimaaliosa. Desimaaliosaan kuuluvat kymmenesosat, sadasosat ja tuhannesosat. Kymmenjärjestelmässä jokaiseen lukuyksikköön sisältyy 10 pienempää lukuyksikköä. Pienempi lukuyksikkö on kymmenesosa isommasta lukuyksiköstä. Kymmenesosa tarkoittaa, että yksi kokonainen on jaettu 10 osaan. Sadasosa tarkoittaa, että yksi kokonainen on jaettu 100 osaan. Eli yksi kymmenesosa on jaettu 10 osaan. Tuhannesosa tarkoittaa, että yksi kokonainen on jaettu 1000 osaan. Eli sadasosa jaetaan 10 osaan. Muodosta luku 5,467 kymmenjärjestelmä taulukkoon. Tässä luvussa on ykkösiä 5, kymmenesosia 4, sadasosia 6, tuhannesosia 7. Tämä luku luetaan 5 kokonaista ja 467 tuhannesosaa. Kumpi on suurempi, 0,5 vai 0,19? Me käytämme tässä kymmenjärjestelmätaulukkoa. Me kirjoitamme ensin kymmenjärjestelmätaulukkoon luvun 0,5. Siinä on 0 ykköstä ja 5 kymmenesosaa. Sitten kirjoitamme kymmenjärjestelmätaulukkoon luvun 0,19. Siinä on ykkösiä 0, kymmenesosia 1 ja sadasosia 9. Kummassakin on yhtä paljon ykkösiä, eli kummassakin on 0 ykköstä. Ensimmäisessä luvussa on 5 kymmenesosaa, toisessa luvussa on vain 1 kymmenesosa. Eli silloin luku 0,5 on suurempi kuin 0,19. Tässä on lukusuora. Lukusuoralle on merkitty kokonaiset. Siellä on 0, 1 ja 2. Kun kahden kokonaisen väli jaetaan 10 osaan, voidaan lukusuoralle merkitä kymmenesosa. Yksi kokonainen on yhteensä 10 askelta. Kun mennään 2 askelta, tulee luku 0,2. Eli täällä aina kahden kokonaisen väli on jaettu 10 osaan, niin silloin luku 1,8 tarkoittaa, että mennään 1 kokonainen ja 8 askelta. Silloin ollaan luvussa 1,8. Aina yksi askel on 0,1, koska kokonainen on jaettu 10 osaan. Tälle lukusuoralle on merkitty kymmenesosat. Siinä on merkitty 0,0, 0,1 ja 0,2. Ja kun kahden kymmenesosan väli jaetaan 10 osaan, voidaan sinne lukusuoralle merkitä sadasosat. Nyt yksi askel on
0,01. Kaksi askelta on silloin 0,02. Kaikki murtoluvut ja sekaluvut voidaan kirjoittaa desimaalilukuna. Saat murtoluvun desimaaliluvuksi, kun lasket sen jakolaskun. Esimerkiksi 40 osaa on 0,4. Kaksi kokonaista ja 1/4 osa on 2,25. 1/3 osa on 0,333 ja piste, piste, piste. Nyt nämä kaksi ensimmäistä lukua oli päättyviä desimaalilukuja. Tämä viimeinen oli päättymätön desimaaliluku. Siinä on 3 pistettä luvun lopussa. Se tarkoittaa, että luku ei lopu.